Ilmarinen vanha seppä takoi sammon, että Väinämöisen pois tieltään saisi, jotta Pohjolan neidon voida naisi. Pohjolan akka 3 tehtävää, tytärtä ei halua menettää. Väinämöinen sammon Pohjalla akalle antoi. Lopulta hän se kuitenkin vai kotinsa kantoi. Ei saanut Väinämöinen akka tytärtä, vaan alkoi heidän välille vihan kyteä. Anna se sammon jauhaa, Väinämöiselle tää on peruskauraa. Suolaa, rahaa ja viljaa, vierestä katsojat on vaan hiljaa. Tuli aika Sampo takaisin ottaa, kaikki joukot piti mukaan johtaa. Oli aika Pohjola akka kohtaa, rytäkässä Sampo kallion kolahtaa ja Sirpa posahtaa. Kaikki tämä oli ihan turhaa, aina lopulta itsensä murhaa. Anna se sammon jauhaa, Väinämöiselle tää on peruskauraa. Suolaa, rahaa ja viljaa, vierestä katsojat on vaan hiljaa.